Kakka. Hän lähetti minulle kakan. Mitäköhän se tarkoittaa? Pitäisikö minun suuttua ja lähettää hänelle leppoisa hymyä takaisin? Erkkiseni, näin se viestintä on muuttunut. Muuten, jos tunnistit kuka on tässä kuvassa, olet vanha tai sitten vain Metsolan fani. Nyt me laitamme someseinälle kissoja, mutta niin tehtiin myös muinaisessa Egyptissä. Kissavideot, niissäkään ei ole mitään uutta. Jo Edison teki kissavideoita 1800-luvulla. Katso, miten nuoret viestivät, niin se on myös meidän iäkkäämpien viestinnän tulevaisuus. Nuoret ottavat ensimmäisenä uudet viestimet, tekniikat haltuun ja luovat viestintäkulttuuriin, jota ulkopuolisena voi olla vaikea ymmärtää. Kun jokin sanoi minulle ennen vuotta 2018 floss, niin tein näin. Mutta tänään se tarkoittaa tätä. Internet on tehty sitä varten, että voimme vapaasti ilmaista itsemme sitten vaikka kakalla, jolla on naama, tanssimalla oudosti tai kissavideoilla. Aikakautensa mediat, kirja, radio, elokuva ja televisio ovat olleet pahoja alkutaipaleellaan, mutta vielä ainakin ihmiset ovat niistä selvinneet. Mutta sosiaalinen media on luonut lähes kaikille ihmisille mahdollisuuden dokumentoida elämää aivan eri tavalla. Some on levinnyt ihmisten käyttöön nopeammin kuin mikään muu väline koskaan. Tämän hetken suosituimmat sosiaalisen median palvelut, WhatsApp, YouTube, Instagram ja Snapchat, ovat kaikki visuaalisia, jossa sosiaalinen objekti on video tai kuva. Myös viestintäkulttuuri on siten muuttunut viimeisen 20 vuoden aikana enemmän kuin koskaan. Skifi-leffojen profetiat ovat tulleet todeksi. Ei ole irliä, todellista elämää ja digielämää, on vain elämää. Viestintä on nopeatempoista, tässä ajassa olevaa. Viestintä on nuorille paljon muuttunut myös kahdenkeskiseksi, privaatti- tai pienten piirien keskustelupaikoiksi. Mutta huomio, keskustelu ei tarkoita enää tätä, vaan tätä. Viestittelyä lähinnä WhatsApp ja Snapchatin aika paljon käytössä, mutta Instagrami noussut myös aika paljon viime vuosina sellaisena niin kuin kahdenkeskisenä viestittelyvälineenä myös. Ennen tuli käytetty Instagramia just enemmän vaan siihen selailuun, mutta nyt se on niinku enemmän mennyt myös siihen chattaamiseen. Puheenaihe ei ole enää Metsolat, vaan kontekstista ja nuoresta riippuen se on erittäin moninainen. Nuorilla on enemmän vaihtoehtoja niin välineissä, kanavissa kuin sisällöissä. YouTubeen ladataan 400 tunnin verran tavaraa joka ainoa minuutti. Muuttuvalla visuaalisella viestintäkulttuurilla on merkittävä rooli maailmassa. Tämä koskee erityisesti tiedon jakamista ja jaettuja kokemuksia. Tosi paljon se on sitä kuvallista viestintää ja sit just, jos ei aina jaksa kirjoittaa, niin yleensä se tulee sit kerrottua videolla se sama asia. Visuaalisuus on keskeinen elementti nuoren identiteetin rakentamisessa ja elämässä. Se on sitä, että ketä seuraamme sosiaalisissa verkostoissa ja minkälaisen kuvan annamme omissa profiileissamme. Profiilikuvat, selfiet ja muut jaettavat kuvat voivat olla tarkkaan harkittua identiteetin rakentamista, vaikka ei sitä tiedostaisikaan. Erilaiset tavat muokata tietoa tukevat luovuutta. Mikä parempi tapa olisi ottaa kantaa kuin luoda meemi. Mutta sisältö on melkein tärkeämpi on konteksti. Nuoret eivät laita samanlaisia tietoja ja kuvia eri palveluihin, vaan minä eri puolia tuodaan eri palveluissa eri tavalla esiin. Snappia mä käytän aika paljon sellaiseen niin kuin päivittäiseen kommunikointiin ja kaverien kesken. Siellä mä saan jopa mun mutsi ja faijan kiinni ja kaikki sukulaiset, että Snapchat ei ehkä sovellu siihen. Sitten mä yleensä kanssa tapan niin kuin tapahtumia osallistua siellä Facebookissa. Mä sieltä niin kuin löydän tosi tai suht vaivattomasti sellaisia tapahtumia, jotka mua kiinnostaa ja pystyy helposti kutsumaan kavereita niihin. Yhteisöt voivat asettaa erilaisia odotuksia nuorille ja odotukset voivat muuttaa omaa toimintaa. Varsinkin silloin, jos digitaalinen yhteisö on ainut paikka, jossa sinua ymmärretään, jossa saat kauniita sanoja, ihailuja ja kunnioitusta. Sosiaalisen median visuaalinen viestintä houkuttelee myös luomaan itsestään kiilotettua kuvaa, varsinkin jos kuvia ja videoita julkaistaan kaikkien nähtäviksi. Mitä enemmän sinua seurataan, sen paremman kuvan haluat antaa itsestäsi. Toki poikkeuksia on. Oman identiteetin muokkaamiseen kuuluu, että kuviin reagoidaan, annetaan sydämiä, kommentoidaan ja jaetaan. Sosiaalisen median suurin tuoma muutos onkin välitön palaute ja tykkäykset ovat sosiaalista pääomaa.
Ja sosiaalinen pääoma on myös ihan oikeata rahaa tänä päivänä, kun esimerkiksi tubettamisella voi saada mainosrahoja. Verkko- ja live-maailman minät ovat yksi kokonaisuus, vaikka digitaalisessa maailmassa voidaan antaa erilainen kuva. Mutta ihminen käyttäytyy eri lailla eri ihmisten kanssa, on sitten kyseessä Instagram tai kauppakeskus, Snap tai kirjasto. Samat ihanuudet ja ongelmat ovat molemmissa maailmoissa. Olennaista onkin, että kotona, kouluissa, kirjastoissa, netissä ja erilaisissa kohtaamistilanteissa keskustellaan nuorten kanssa ja annetaan sosiaalisen median kasvatusta. Se lähtee siitä, että olet aidosti kiinnostunut niistä kuvapalveluista, joissa nuoret liikkuvat. Muista sanoa se vain kuvin ja tee vaikka oma meemi.